Mä olen Sigma Boss. Terveisiä Starseedille. Starseed tarjosi minulle. Starseed tilasi mulle kaavoksella Mäkkiin Coca-Cola, Flat White, sitten hampurilainen Big Mac, kanelipulla ja sitten ranskalaisia. Kiitoksia. Ruvetaan skruudaamaan. Kiitoksia. Mä oon syönyt tänään Starseedin noita ei kaneli, kun vohveleita. 1 paketti keksiä vielä jäljellä. Hyvä on. Kiitos Starseed. Hyvä ystäväni. Mun pesukone hajosi vuosimaalla 1995, mun pesukone on hajonnut. Joku vaan antaa mulle 300 € pesukoneeseen, mä saan uuden pesukoneen. Logikin pesukone 300 €. Tuodaan kotiin tästä AEG 1100 €. Et voi antaa rahaa mulle. Uuteen pesukoneeseen. Ensin se lopetti veden, että se ei laittanut vettä sinne pesukoneeseen, sitten lopullisesti eilen. Mä laitoin sen päälle, valo meni poikki, se ei enää toimi ollenkaan. Joku antaa mulle 300 € uuteen pesukoneeseen, kiitos. 32 senttiä tilillä. Kiitos Starseed, hyvä ystäväni. Ihanaa. Kello 6:19. Ei saisi puhua ruokasuusta. Starseedin kengät jalassa. Kotona on vielä Starseedin muitakin kenkiä. 1 paketti keksää jäljellä. Siis niistä lahjoituksista, minkä sanoit mulle tällä viikolla. En ollut muuten sit vuosikausiin syönyt vohveleita. Tätä voisi kutsua aamupalaksi, vaikka enää aamu ole. Musta kantaa mulle 300 € rahaa. Mun tilinumero on FI 71800028334257746. Että mä saan uuden pesukoneen, että mä en rupea haisemaan. Että mä saan puhdistettua kakkaraidat esimerkiksi mun kalsareistani esimerkiksi. Käydään ranskalaisten kimppuun. Tai kone puhdistaa. No kanelipulla, näytinkö mä sitä jo? Arvokas setti, tää on arvokas setti, tää on varmaan joku 20 €, ylikin varmaan tää arvo. Ei tää ole ihan riittää. Kiitos Starseed. Ulkona sataa. Sataa välillä ja paistaa, se kuuluu kesään. Giganttiasta ostaa pesukoneen. Heittäkää 300 €. Terveisiä Siiri Sofialle. Pikku Siiri. 14. päivä tulee Siiri 10-vuotispäivämme. Tavattiin 10 vuotta sitten, rakastuttiin Siiri. Ainakin mä rakastuin Siiri. En tiedä, oliko Siiri tunne molemmin puolinen.
Onko Siiri tukka kasvanut? Onko käyttänyt Siirin napapaitaa kesällä? Että tää flat white on kahvien kuningatar ja kuningas. On niin kuuma, ei pysty oikein juomaan vielä. Kanelipullo. Kiitos Starseed, mahtava ukkeli. Starseed pitää mut itse asiassa hengissä tällä hetkellä. Et Sigma poltsilla kulkee hyvin. Suupieru. Kuumaa, polttaa vielä. Hei, kiitos kaikille faneille. Olkaa yhteiskuvavideoita, pidetään mukavaa yhdessä. Missä Siiri on siellä tähän hetkellä katsomassa lammaspyömässä. Katsomassa tätä videota. Siiri, Sofia, tee liveä. Tehdään yhdessä liveä. Siiri, ikä voi tuskissaan Juhania. Ja mutta antakaa 300 €, lähettäkää mulle sen pesukoneeseen. Logic-pesukone. Mä tilasin sen jo, mutta kun mulla on 32 senttiä tilillä. Ottakaa Sigma Bossia. Kädet smegmassa. Säästää vettä, kun mä itse nuolen sormet. Lähes tyhjä. Täällä on näitä käsipyyhkeitäkin. Me saadaan vahingosta ottaa spermapyyhkeitä. Nyt ei olla Juhanin kotona. My Sigma. Kiitos Starseed. Mahtava kuoma, eli ystävä. Sigma on ravittu. Kiitoksia Starseed. Mainio epeli. Kylmää. Polttaa, siis ottaa vastaan. Kiitos. Nähdään sitten kun nähdään. Mä oon Sigma Bros.